Sit kun tuntuu hyvältä tähän suuntaan, niin vaihdat suuntaan ja otat toiseenkin suuntaan ravia. Otetaan vähän lyhyemmät ohjat. Mietit, että ratsastat sitä sillä sisäpohkeella kohti ulko-ohjaa. Ai hyvä. Ai. Jees, hyvä sit. Pohje. Sulla täytyy olla ne ja pohje koko ajan sen hevosen ympärillä. Hyvä. Ja pohje. Hyvä. No ja pohje koko ajan kiinni. Hyvä. No ja taas koitat ratsastaa sillä sisäpohkeella kohti ulko-ohjaa ja otat lyhyemmät ohjat. Kädet on kannettuna. Enemmän jalkaa kuin kättä. Hyvä. Taas kun se menee hyvin, niin kehut vähän äänellä. No sit älä jää vaan Pyydä. Loppuun asti Nea. Hyvä. Ai hyvä. Ja sit se pohje on taas koko ajan hevosen ympäri. Hyvä. Ai hyvä. Hyvä. Ja sit kun se tuntuu kivalta, niin otat taas raviin. Oliko se sun siirtyminen vai hevosen?